Moi, mun nimi on Jesse Kylänpää ja mun laji on purjehdus. 26-vuotias eurajoukelainen ja on harrastanut purjehdusta yli 15 vuotta. Purjehdin tällä hetkellä Finjolla, joka on miesten olympialuokka. Niin purjehdus kuin kaikki muutkin urheilulajit vaatii hyvin paljon yhteistyökumppaneita ja rahoitusta, että pääsee matkustamaan ja harjoittelemaan ulkomaille Suomen talviaikaa. Eurajoen kunta tukee eurakilaisia yksilöurheilijoita ja myös mun yhteistyökumppanina mahdollistaa harrastamisen, harjoittelun ja kilpailemisen. Yhteistyö Eurajoen kunnan kanssa sisältää monennäköisiä asioita. Yhtenä asiana on tietysti näkyvyys ja logot purjeissa ja vaatteissa, mutta sitten toisena tekijänä on ollut Liikkuva koulu-hankkeeseen osallistuminen. Esimerkiksi on ollut puhumassa eurakilaisille yläastelaisille 7-9-luokkalaisille kertomassa, millaista on purjehtia elämä ja elämä urheilijana. Toivottavasti mahdollisimman moni innostuu harrastamaan urheilua Liikkuvan koulun kautta. Munkin mielestä se on hyvä juttu, siksi että urheilu on jees.